Big Sexy huomenta. Se on sitten brutaali aamumuna-aika. Tänään valmistetaan niin sanottu jäykkä muna. Eli laitetaan aamu käyntiin. Siinä on viisi nakkia pilkottuna. Viisi nakkia pilkottuna, ottaa vähän väriä nakeille ja saadaan pikkusen semmoista rapsakkuutta. Tää on tosiaan brutaali jäykkä muna. Tän aterian nimi. Tää lähtee päivä hyvin käyntiin. Kuten äänestäkin varmaan kuulee, niin Big Sexy on vasta herännyt just kauneusuniltaan, mutta se ei nyt menoa haittaa. Laitetaan sipalia sinne myös. Sipalia vähän sinne. Saadaan kivat tuoksut ja pikkusen lisämakuusta. Se on aika perus Big Sexy. Big Sexin käyttämä aamupala. Että tässä on gluteenittomia nakkeja ja sipulia ja sitten tuohon laitetaan 3 munaa ja se on niinku siinä. Se on aika pitkälti siis. Big Sexillä on tapana vetää semmonen 2 litraa jääkylmää vodaa aamulla, niin siitä lähtee päivä hyvin käyntiin. Saadaan vähän sitä aineenvaihduntaa toimia. Kun vettä on siellä päässä ja kehossa, niin aivot skulaa ja hommat toimii. Tässä kohtaa Big Sexillä on yleensä tapana jo katkaista hella, koska Big Sexy ei tykkää liian kovettuneista munista kuitenkaan. Puoliveltollahan tässä on aina vedetty. Noin. No. Ja sit kun joutuu kuvaamaan teille, niin sinne luonnollisesti sattuu jopa Big Sexin tasoiselle kokille käymään pieni virhe. Eli jäämään tommonen. Otetaan se pois. No. Sitten se on enää semmonen 30 sekuntia. 30 sekuntia, mitä tässä menee. Ei kauan mene, kun muna kovettuu. Mutta semmonen homma, että kun muna löytää hyvää vastaseuraa, niin tässä tapauksessa nakit ja sipalit, niin se kovettuu välittömästi. Se kovettuu välittömästi. Noin, sitten ei muuta kuin nauttimaan. Ei muuta majavat kuin hyviä kokkailuja teillekin.